mä haluaisin ehdottomasti haastaa Kalle Palander ja Sami Jauhojärven testaa omaa kuntoonsa tuolla altaassa. Eli 25 metriä täysiä ja laji on vapaa. Uimahallithan nyt kiinni. Okei. Mutta järvethän on siis auki. Joo, hieno juttu. Siellä ei ole jäitä ollenkaan. Tää on niinku paskin idea taas. Ei. Ei tässä on mitään mielessä. Mahdollisimman äkkiä avannosta ylös. 126. 110, aikaa nouse. Aika nouse. Mulla sattuu kireksi. Äkkiä jotakin lämmintä päälle. Mitä yhteistä on Kalle Palanderilla ja Saimaan Norpana? Molemmat tykkää kalasta ja kummallakin on tukeva ihrakerros kylmään veteen menemistä varten. Mä en tiedä, Samilla ei oikein nyt tähän lajiin ole hirveästi vahvuuksia, että kaikki hänessä on niinku heikkoutta tällä hetkellä. En mieti ja voitanko mieti. On taas semmonen laji, että mitään hajua. Kalle on sanonut, että se on huono uimari, mutta minä olen superhuono uimari. Joo, siis tämähän on ollut mulla harrastus nytkin, kun mä olin Oulun tuossa torniossa, niin mä tein avannon siihen, sit kun siinä virtaa pohjoisesta koko ajan, niin siinä pystyy vetämään niin kuin vaan pari päivä, perhospäivä, selkä. Pikkus oli Lapillissa tuossa sinun äskeisessä jutussa. Ainakin Ylitornion kohdalla joulun aikana vielä oli Torniojoki sula, niin jos on Ylitornion kohdalta sulaa, niin miten se torniosta olisi jäässä? Mä just uin siinä sulassa. Joissa siis. Aika vahva fiilis, että meikäläinen voittaa tän, että Jauhojärvi kävi lämmittelemässä tossa, tyhmä jätkä, ottaa kropan lämpimäksi, mä oon aivan jäässä jo nyt. Kalle ei lämmitellyt sille rampaa kaikki muut paikat paitsi keskivartalo. Aika tyhjä olo silleen, keskittynyt kapea katseessa tohon vaan veteen ja rauhallinen uintisuoritus. Meinaatko uuden vaparia vai ja tämä heitä, mä olin oikeasti avannut. Täällä oli jäätä. Minulle täällä ei ole jäätä, mutta mä oon oikeasti avantointi. Voi sanoa, että on uinut avannossa kerran elämässä. Voitko vähän lyhentää noita vastauksia? On aika kylmä nimittäin. Vantaan kuusi järvi, kaksikko Palanderi Jauhojärvi, matkana 25 metriä plus 4-asteisessa vedessä. Sieltä miehet lähtevät laskeutumaan kohti starttialuetta. Tämä ei ole lämmin. Laskeutuminen näyttää tekevän Jauhojärvelle tiukkaa. Toinen yritys. Ja katsotaan miten... Ei, Jauhojärvi poistuu paikalta! Hei! Et voi jättää mua tähän! Eikö Jauhojärvi pysty ollenkaan haastamaan Palanderia tässä hommassa? Mitä tämä tämmönen tissiposkeilu on? Ottaa kengät! Ylitornion poika, pohjoisen poika! Ja niin kuin nähdään, niin Palanderin vartalohan on en kuin Adonis verrattuna tuohon Jauhojärven pikkuisen hiirulaisen kroppaan. Katso tota Jauhojärven tärinää! Sehän tärisee! Ja sieltä lähtee saman tien liikenteellisen. Jauhojärvi saa aivan hirlittömän hyvän startin! Ja Palander selvästi otti pienen varas lähön, mutta sallittakoon se. Jauhojärvi ei teknisesti ainakaan näytä kovin hyvältä ja vahvalta tuo meno. Pojat ovat erittäin tasaisin välein. Ei ole mitään eroa vielä, että tätä peliä ei ole pelattu. Palander saattaa laittaa toisen vaihteen päälle. Puoliväli tulee. 25 metrin allashan siis on kyseessä. Jauhojärvi kauhoa ja kauhoa. Palander kauhoa. Saako kiinni? Jauhojärvi katsoo taaksepäin, hengittääkö niskaan Palander, ei hengitä ja hän hyytyy. Kohta Jauhojärvi maalissa näyttää niitä kurotusia sieltä, Jauhojärvi voitti tämän. Hyvä kakkonen, opeta! Opeta! Hei, onneksi olkoon. Mitä? Mulla sattuu kireksi. Mitä mitä sä nyt sanot? No, sä oot kovempi jätkä, sä olit pidempään veessä. Mä olin kovempi jätkä, mä olin pidempään veessä. Hei, onneksi olet! Oota hyvä! Oletin hyvä! Hei, tästä kyllä minun vokiharrastus tulee. En hävin huonolle, vaikka luulin alussa, että voitan tämän kisan. Yllättävän pitkä oli tuo matka. Joo, ei se hirveästi. Ei se uimahallissa tunnu näin pitkälti. Ei muuta kuin jatka tätä lajia. Tää on sun laji. Mitä haluat Kalle sanoa vielä lopuksi? Onko sulla vielä monta kysymystä?